Huomenta. Päätin sitten tänään tehdä ensimmäisen My Day-videoni ikinä. Kuvat sen minulla tuo loppuajan. Tänään on keskiviikko ja ehkä kevään tärkein päivä. Kauhean valvontakamera. Nimittäin, paitsi että mulla on tässä kaikenlaista puuhaa muutakin, niin iltapäivällä mä tapaan ensimmäistä kertaa Tubeconin workshopissa laumallisen tubettajia, joilla on paljon toiveita ja intoa elokuun Tubeconin suhteen. Ja mä oon uusi ihminen siinä lössissä. Mulla on Finni. Mulla on siis kevään suurin päivä ja mulla on ihan valtava posketon niin kuin mohkula tossa. Ja mä ajattelin tämmönen vanha konsti, että mä laitan hammastahnaa edellisenä iltana, niin se menisi pois, mutta ehkä niin ei tainnut käydä. Mä muistan, kun mä olin teini, mulla oli aika paljon finnei ja silloin mulle valehdeltiin, että niin kuin finnit jotenkin menisi pois aikuisena. Mä tajusin, että mulla on tässä välissä tunti aikaa ja nyt on mun mahdollisuus saada laitettua tukka kuntoon, sillä parturini Aku on tänään töissä. Mitäs toiveissa? Ei mulla mitään toiveita. Joko parrat vois mennä pois vuodesta? Ei jää. Joo, mä oon niin kyllästynyt niihin. Se kuoli. Sehän siis, hän oli 14,5 ja lenkkikävelykin on ollut aika lyhyttä ja vaikeeta. Ja sitten viime viikolla se alkoi niinku romahdella sen niinku takakroppa, kun se seisoi niinku paikallaankin. Mut noin mäkin haluaisin kuolla. Vanhana semmosena, että on vielä mieli kumminkin virkeä. Järjissään, tunnistaa lähimmäisensä, oman laumansa. Tiedätkö niinku nukkua lähimmäisten syliin? Niin, no, mäkin haluaisin kuolla. Ja tässä se on! Uusi tukka! Kannatti käydä! Eikös? On aika kiva! Nyt matka jatkuu. Mä oon tapaamassa mun serkkuja. Ulla asuu Sveitsissä ja on tuoreen vauvansa kanssa käymässä. Tää on Helja. Mitä sä syöt? Takakombon. Älä puhuta sitä, mutta se on vähän väsynyt. Äidin osa, että mitään muuta ei syödä lämpimänä kuin jäätynyt. Olipa kiva nähdä mun serkkuja ja uutta serkun poikaa. Mä tykkään sukuloida ja tälleen Helsingissä asuvana maalaisena, niin sukulaisia täällä riittää kylässä. Se on ihan hauskaa. Nyt pitää jatkaa töitä. Mulla on luvassa palaveri Helsingin kaupungin kanssa. Mahtava palaveri. Taas mä juoksen ratikkaan yllättäen ykköseen. Tällä pääsee Kimi ja Voletille, mihin tulee ne tubettajat. Mikko. Miten tehdään hyvä My Day-video, kun tää on mun eka ikinä? Hyvä My Day. Niin. Siinäkin käytetään sanaa monipuolisuutta. Eikä. Ja se, että sä oikeesti näytät sitä sun oman elämän sisältöä. Että se ei ole sitä, että mitä sä mukamas teet, vaan silloin kun sä kuvaat. Että se voi olla vähän tyylisempääkin My Dayta, mutta kunhan se on sitä sinua se päivä. Sä et esitä, kuka sä oot. Onks Taipi saanut mehua ja kahvia? Mä en oo. Missä kahvia? Miks tässä on tällanen yksi? Mehua loppuu. Hei, täällä on muutama uusi ihminen. Hei, minä olen Mikko. En ole tubettaja vielä. Tubecon uraa takana alle viikko. Ja tapahtuma on elokuussa ja mun duuni olisi niin kuin tuottaa, mitä te käskette. Sori, mä en voinut vastata, kun tää vähän kesti. Mulla on pää aika myllällä paljon asiaa, että joo, että okei, mitä syödään? No.
Moi! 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 Mikä tuo on? Mitä? Mikä tuo on? Tää päivä oli aika tavallinen päivä mun elämässä. No kiva. Unohdin tietokoneelle ja poltin ne. No on nois loput ihan ok. Monena päivänä mä oon ehkä enemmän vaan tietokoneen ääressä ja näpytän jotain. Mut olipa hieno päivä. Saulista mitä ehtii katsoa koko kauden. Mutta nyt on kyllä aika mennä nukkumaan, koska huomenna mä juoksentelen taas ympäriinsä. Kiitos kaikki. Ihanaa, että jaksoitte katsoa näinkin pitkälle mun ekaa ikinä My Day'tä. Tää ei oo mun vika My Day. Hyvää yötä.